Hyvää huomenta kaikille ja se olisi sitten keskiviikkoa alkamassa auringollista sellaista keskiviikkoa ja tästä se polkastaan keskiviikko tulille ja joo, mennään nyt ottaan sitten juomat sitten ottamaan. Mennään tästä ottaa sitten juomaa sitten ja joo, mites mä nyt tän toteuttaisin? Katelkaa te nyt ensiksi vaikka siinä, kun te vaan pysysitte pystyssä. No kun ei... No ei nää jalat pysy pystyssä, perkele. Nyt te pysyy pystyssä. Toivottavasti ei pahasti. Niin jaa. Saatte ensiksi katsoa siitä. Kun on heitettävä täältä, niin helvettiin tää kahvi. Se kahvi, mikä täällä on, niin mä heitän sen nyt äkkiä. Noin. No niin. Nyt sitä kahvia suoraan, kahvia suoraan. Reu. Näin se nyt menee, kahvit naamariin ja tai kahvia ensiksi, ei nyt ihan ensimmäisenä kahvia vielä vedetä, mutta kahvit mä otan tohon valmiiksi, että mä voin sitten hörppästä sen kahvisen. Kun me ihan heti hörppästä sitä kahvista naamariin. Kun me halutaan päästä tähän hommaan nyt, että otetaan ensiksi täältä tämmönen jumalten juoma. Näin. Mikä se jumalten juoma on? No tietenkin se on ES. ES on jumalten juoma. On se vaan niin kuin, on se vaan juomi ja juoma toi ES. Ei sille vaan voi, vaikka maku on vähän, maku on muuttunut vähän semmoiseksi, ei niin, maku ei ole niin ES. Se on pikkusen muuttunut toi maku, kun se ei ole niin sokerinen. Niin se ei ole niin semmonen, mutta on se silti se toimii. Kun se ES silti on se number one. ES number one on. Kyllä. Joo. Mitä näihin energiajuomiin tulee, niin niitä ei ehkä kannattaisi juoda kauheasti, mutta kun ei meikään ole päässyt, en ole päässyt, niin kun... Niin kun sanottuna... No, mikä tässä nyt vaivaa? No niin lähtihan se siis cleaneri lähti nyt menemään. Ja mitähän tää taas tää, ai niin. Kohta voi tulla taas, yksi juttu voi tulla. Missä se nyt on? Avaa. Joo, avasti pyytää käynnistää tietokoneen uudelleen, en tiedä miksi, mutta se tekee sitä. Niin, tarkoitin sitä, että niin kun
että meikäläinen ei ole päässyt päristelemään energiajuomien kanssa, kun olin 15. Niitä ei ollut mitään ESiä tai mitään energiajuomia, kun meikäläinen oli 15. Niin en ole päässyt päristelemään mitään energiajuomien kanssa. Ei silloin tiedetty mistään energiajuomista. Ei silloin tiedetty, että näitä huikea juoma on tulossa, niin kuin ES. Silloin kun meikäläinen oli 15, niin en mä tiennyt mistään ESstä ja energiajuomista. Ainoa mikä oli Vitanova. Näin. Sitten kun meikäläinen oli ammattikoulussa, niin ei sielläkään juotu energiajuomia. Ei koulussa, ei ammattikoulussa. Armeijan aikana, kun olin armeijassakaan, niin mä en juonut ainuttakaan energiajuomaa, niin mä en tiedä. Se on niin helppoa nykylapsilla tai nykynuorilla, kun energiajuomat on saatavilla. Niin se on niin helppoa koulussakin päristä menemään niin kuin energiajuomien kanssa. Ottaa ES mukaan, ostaa ES valmiiksi ja ottaa kylmää ES, ja sitten kun opettaja tulee ja narauttaa sinä, just kun opettaja tulee, niin kesken tunnin pistää se tsh, ja sitten ai kesken tunnin ottaa se kylmä ES-naamari, niin ai voi jes. Kyllä se opettajan ja muiden oppilaiden ilme, voi morjes, mutta kun ei ollut, niin ei ollut, ja näin. Ei siitä sen enempää. Tai sitten ammattikoulussa, kun pitäisi tehdä jotain ammattikoulujuttuja, niin sitten sielläkin kunnolla pistää narautukseksi oikeastaan. Ja ihmettä, että mikäs ääni se oli, ja ottaa hörppy siitä ja muut kattoo ihan ihmeissä, että mitä toi tekee. Ja sanoo vaan, että nyt juodaan ES-naamariin, sano kuka mitä tahansa, mutta sen mä vedän nyt naamariin ja nautiskelee sen niin, kun naamais kuin hangon keksi. Sen ne ilmeet, muiden ilmeet pitäisi nähdä, mutta kun niin ei voi. Kun ei siihen aikaan ollut mitään. Ja nyt kun me saadaan tää tietokone auki, niin mutta tää nyt vaan hommat nyt kestää tässä hetken, niin en vielä saa tietokonetta auki ollenkaan, kun hommat vähän tässä kestää. Hommat tässä vähän kestää. Diu, hommat vähän kestää. Heti kun mä saan tän hommat... Hitto kun tää nyt viiaa niin pahasti. Noin, nyt. Noin. Niin heti mä sitten Niin kun... Tää nyt vähän menee niin hitaalla nyt jostain syystä. Tää painottaa hitaalla. Kun mä sain päivitys tuli, lataa hiiren päivitys ja kestää niin perusti tässä nyt tää homma. 96, 97, 98, 900, asenna, uusi päivitys pitää asentaa, äkkiä, kauan siinä kestää. Uusi päivitys on saatavilla. Pitää, kun koodataan, niin koodataan. Noin. Nyt äkkiä tästä tänne eteenpäin. Mun on tästä katsottava nopeesti. Äkkiä nopeesti katsottava tää homma. Mä maistan vähän kahvia. Kahvi on hyvää. No niin, menes nyt. Hitto kun tää nyt kestää, niin... Nais pitänyt laittaa jo kauraikaa sitten. Tää homma tulille, mut kun... Avasti käski käynnistää tietokoneen uudelleen, niin... Mä otan sen nyt sen avauksen, ettei se tuu kesken päivää kyseleen, että... Käynnistä tietokoneen uudelleen. Se voi tulla kesken tahansa. Mä en tiedä mikä tuolla avastilla on, että se tulee yhtäkkiä
käskee käynnistellä tietokonetta uudelleen, niin nyt kun mä saan tietokoneen äkkiä tästä auki, niin mä katson tosta nopeasti täältä Googlesta. Nyt kun mä on tää Googlen hakukone, ei aikaisemmin voi kattoo, tai aikaisemmin ei pysty edes kattoon. Katsotaas yksi juttu. Mä katson yhden jutun. Joo. Hetkinen. Noin, hyvä. Sitten mä haluan katsoa tosta. 2023. Ja sit mä miinustan ton. 1998. 2023 miinus 1998, niin Google, ajatelkaa, toi meidän Google-hakutoiminto, se on vasta 25-vuotias, ajatelkaa 25. Google syntyi vuonna 4. syyskuuta 1998, ja se on 25-vuotias tällä hetkellä. Näin. Yhdysvaltalainen Googlen hakutoiminto syntyi 1998. Sen mä halusin nyt vain, katoin senkin nopeasti. Mä katon sen nopeasti ton. ES. Katsotaan sitten, sanooko täällä mitään. Joo, okei. Okay. Sitten mä lasken täältä kans. 2023 ja siitä miinusetaan. 1996. 1996. 96 ja... ES on eurosopperi, on 27-vuotias, eurosopperi. Eurosopper, joka syntyi vuonna 1996, joka rupesi valmistamaan ES. Ajatelkaas nyt, eurosopper on vuonna 1996 perustettu päivittäistavaroiden ja kaupan oma merkki, johon hallinnoi 7 eurooppalaisen vähittäismyyntien yhteen liitettynä AM Sold. Näin. Kyllä. Noin, nyt mä sen katoin. Eli 96 on perustettu ES. Lasketaan sitten. Katsotaan. Jos mä teen uuden laskelman. 1996 miinus 1982. Noniin, sitä mä just sanoin. Mä oon justiin silloin kun toi ES Eurosopperi perustettiin. Ja mä en tiedä, rupesko ne heti. Mä en ole varma, rupesko ne heti silloin. Ottakaa yksi juttu. Mä nyt stoppaan tän hetkestä videon. No niin, nyt jatkuu. Mä laitoin hetkeksi kiinni, että... No niin, tai pistin hetkeksi. No niin, nyt jatkuu. Niin sitä mun piti sanoa, että ei kamerat kuumene liikaa tai muutakaan. Niin tarkoitin sitä, että... Kun toi eurosopperi on perustettu vuonna 1996, mä laskin äsken, että 1992 ja 1996, meikänen oli silloin 14. 14, mähän sanoin, että 14V. Ja 97 meikäläinen oli sitten 15. 1997 meikäläinen on 15. 96 meikä on ollut 14, eikä silloin pystynyt päriseen ES-voimin.
ei meikäläinen pystynyt silloin pärisemään ESn voimin, kun en tiedä, rupesko ne heti valmistaan Eurosopperi ES-juomaa heti silloin 96, kun toi Eurosopperi perustettiin, toi koko tää Eurosopperi-yhtiö, joka valmistaa kaikkea muutakin kuin ES:ää. Niin rupesko ne heti valmistamaan ES:ää, mutta minä en olisi tiennyt siitä sitten yhtään mitään, jos ne on alkanut heti valmistamaan tätä huikeeta energiajuomaa, tätä meille, tätä oikein huikeeta energiajuomaa, ES:ää. Niin en ole päässyt Pääriiseen, tai en ole päässyt maistamaan silloin, kun olin se jonne iässä 14 tai 45, mä sanoinkin, että 15. Näin. Että ei siitä sen enempää siitä asiasta. Se asia on katsottu siitä ja... Ei siitä sen enempää siitä asiasta. Katsotaan, mikä on tämän päivän. Katsotaan tuolta. No. Joo, mä tossa jo toissapäivänä katselin CD-on. Mä katselin toissapäivänä CD-on.comin noita. Katselin vain tonne noita CD-on.comista olevia noita pelejä tolle Nintendo konsolille pelejä katselin Nintendolle, niin ne on vielä niin kalliita. Mä en lähtenyt tilaamaan mitään Super Mario Bros 2 tai Super Mario pelit Nintendo sillä Nintendo käsikonsolille, Nintendo Switch Nintendo konsolille, niin on niin kalliita, mä en 50 pistä vielä. Mä en Mario peliin laita vielä 50 tai 60. Jos mä sen 20 tai pikkusen alle 20 saan, niin sit mä voin harkita, jos mä saan sillä hinnalla. Mutta kun se on niin kallis vielä, niin mä en lähde vielä sitä niin kuin ostelemaan mitään peliä näin. Katsotaas toi. Missä sitä on? Tossa on PS Store. Mä menen tänne PlayStation Storeen. Menen katsomaan nyt, mikä täällä on, päivän sana on täällä nytten. PS Store. Mikä on päivän sana täällä PS Storessa? Onko täällä mitään tarvisia tarjouksia? No ei täällä nyt kauheasti ole tarjousta, kun uudesta Dead Spacestäkään ei paljon ole tiputettu hintaa pois. Eli... Näh. Mitä se nyt valittaa? Dead Spacestä niin... $79.95 ja 63.96. No ei siitä ole kuin 16 euroa tiputettu Dead Spacesta 20% pois, niin ei sitä paljon mitään ole tiputettu. No uudesta jalkapallosta maksaa 100 sen, uusi jalkapallo maksaa 100 sen ja nyt se olisi sitten 39.40. 99.95 ja 39 ja 98
60, 59, 70, 95 euroa, 97 senttiä, niin se on aika hurjaa tiputus. Yli puolet tiputettu hinnasta pois nytte. Tossakin olisi huima pudotus, tossakin on ihan ok pudotus. 40% olisi tosta yhdestä pelistä olisi niin kuin hintaa pois tossakin. Mut joo, en lähde nyt mitään, pistetään peli pois, ei nyt ruveta mitään pelejä katselemaan. Katselin vaan noin, että onko mitään nopeasti noin tuollaista pientä tarjousta. Niin ei siellä paljon, on siellä nyt jotain tarjouksia, mutta nyt ei niistä peleistä sen enempää, että ei siitä sen enempää niistä peleistä. Mut joo. Ei tässä sen kummempaa, niin katsellaan ja näköillään, että mikä on tämän päivän sitten tilanne tässä sitten taas, niin kun joo, ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt juodaan ES:t ja kahvit naamariin, niin eiköhän se on aleta päriseen. Näin se nyt menee, nyt se on laskettu sitten, että koska ja sit, ai niin, mun piti katsoa sitten yksi juttu vielä. Mä haluan katsoa sen yhden jutun vielä. Katon tonkin, eiks täältä... Okei, tosta mä näen. Näänkin Wikipediasta, josta pitää paikkansa tää Wikipedia. Teho-energiajuoma tuli myyntiin. Teho-energiajuoma. Mun täytyy tarkistaa... Niin toi teho. Teho-energiajuoma, no niin. Lukee Wikipedian mukaan. Teho-energiajuoma tuli myyntiin vuonna 2005. Lasketaan sitten. 2005 ja sitten noin ja 1982. Minä olen silloin 23-vuotias, kun teho tuli myyntiin. Jos se on tullut myyntiin 2005, niin olen ollut 23-vuotias silloin. Nyt se on homma laskettu. Että näin. Teho-energiajuoma sitruuna 2010. Teho-energiajuoma omena 2011. Teholight Boost ja näitä muita ei ole sitten. 1900, ei kun teho, omena, sitrus vuonna 2009, uutuus. Teho, kevyt, poistui vuonna 2008, palasi kevy, palasi syksyllä 2000 uudella reseptillä. Eli teho, kevyt, energiajuoma loppui 2008, mutta tuli uudella reseptillä 2009. Sitten se poistui myynnistä vuonna 2011. Energia ashotti 2010. Että sellainen tapaus näistä energiajuomista. Että sitten... Vielä tähän loppuun katsellaan sitten se, mikä se yksi on. Oho, nyt täytyy tehdä yksi juttu. Pitää yksi juttu tehdä. Kohta tehdään yksi juttu nopeasti. Sitten mä katson äkkiä vielä yhden, mikä se... Voi hitto, kun mä en pysty katsoa. Ash! Porhana. Nopeasti. Kamera ilmoittaa, että nyt kuumenee liikaa. Pakko lopettaa ihan justiin. Kuumenee liikaa. Kohta kuvaukset loppuu.
No niin, nopeasti kun se vaan kamerat kävi niin kuumana, että kamera sammu kun kävi niin kuumana. Samoja lapsellisia ongelmia on tässä näin, tai en nyt tiedä lapsellisia ongelmia, mutta ongelma se on kuitenkin, että jos kamerat kuumenee niin, tai konkat on pystyssä, niin tulee varoitus ilmoitus, että nyt kamerat kuumenee, niin se oli tässä on sama vika. Ja kun tässäkin on se juttu. Tarkoitin nopeasti, mä en ole varma, pitääkö tämä paikkansa, että Megaforce on tullut myyntiin. Miten tällä sanottiin? 1983 olisi tullut Megaforce myyntiin. Eli se olisi nytten silloin 39-vuotias, ei kun 37-vuotias. Toi Megaforce olisi, jos se olisi tullut silloin myyntiin, mä en tiedä onko se silloin tullut kauppoihin myyntiin toi Megaforce. Mutta ainakin tässä sanotaan, että Megaforce, eli Megaforce on alankomaalaisten Refcogen Beneluxin tuottama energia, ja se on nuorten suosiossa Megaforce. Mutta tästä ei sanota sitä, että koska se on tullut Suomen kauppoihin myyntiin, sitä ei puhuta tässä ollenkaan mitään. Mutta ei sitä sen enempää. Nyt ne on katsottu ne ja ei niistä sen enempää. Nyt ne on katsottu ja that's it. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täällä kamerat kuumenee liikaa, nyt täytyy lopettaa.